hyvää uutta vuotta 2017 kaikille. Voisi vähän puhua tuosta menneestä vuodesta ja sitten vähän tulevasta tavoitteista sun muusta. Että mulla oli isot odotukset 2016 vuoteen. Oli isot kisat edessä, karhunkierros 160, ylläspallo 734, Vaarojen maraton 130 kilsaa. Mä olin panostanut paljon, mä olin treenannut hyvin ja oli isot odotukset, mutta ei mennyt ihan nappi, että ei mennyt todellakaan odotusten mukaisesti ja se oli iso pettymys, että aika syvillä vesillä ollaan käyty, mutta kyllä sieltä aina noustaan ja nyt on taas, ja sain kuitenkin loppujen lopuksi ihan hyvän suorituksen tuohon loppuun vielä, ekat saadaan kilsa MM-kisat ja tein hyvän suorituksen siellä 7 tuntia 38 minuuttia ja ylitti odotukset ja antoi paljon itseluottamusta ja virtaa taas ensi vuotta varten ja muutenkin sain juostua paljon enemmän mitä sitä edellisenä vuotena tai koska aiemmin ja muutenkin hyvä vuosi, paljon on opittu ja paljon on menty eteenpäin ja kasvettu ihmisenä. Ja sitten vähän noista tulevasta vuodesta tavoitteista voisin puhua, että mulla on taas tavoitteena Ultra Trail Tour Finland. Se kuuluu siis Nuts karhunkierros 160 kilsaa, Nuts pallas 134 kilsaa ja Vaarojen maraton 130 kilsaa. Ja niissä mä haluan semmoset hyvät onnistuneet suoritukset. Ja mä uskon, että sitä kautta myöskin niinku tulokset on erittäin hyviä. Ja sitten muita tavoitteita. Mä haluan viettää enemmän aikaa läheisten kanssa, ystävien, perheen kanssa. Mä haluan juosta. Mun tavoitteena on juosta enemmän määrällisesti kuin edellisen vuotena. Ja saada semmonen säännöllinen juoksuvuosi ilman loukkaantumisia. Pysyä terveenä. Et mulla oli nyt viime vuonna oli pari pientä loukkaantumista, karhunkierroksella vääntyi nilkka, mä olin pari viikkoa juoksematta ja sitten tossa ennen Sarankin SM-kisoi takareisi vähän vihotteli ja olin pari viikkoa juoksematta ja haluan saada nyt semmosen terveen ehjän juoksuvuoden ja tietysti määriä nostaa vielä entisestä ihan reilusti ja sit mä haluan kasvattaa tätä kanavaa, mä haluan tehdä vielä säännöllisemmin videoita, tehdä enemmän videoita mitä edellisenä vuotena ja saada enemmän yleisöä näille videoille ja myöskin parantaa videoiden laatua ja niin, säännöllisyyttä ja reilusti enemmän videoita mitä edellisenä vuotena. Ja mitäs vielä muita tavoitteita? Niin, semmonen tavoite vielä, että jos Sarankisa arvokisat järjestetään, mä oon kuullut, että Sarankisa EM-kisat järjestettäisiin nyt tulevana vuotena myös. Ja jos se sopii mun kisakalenteriin muuten, aikataulujen puolesta, niin siellä mun on tavoitteeni juosta alle 7.20. Semmoisilla tavoitteilla lähdetään nyt tulevaan vuoteen ja valmistautuu taas tulevaan juoksuvuoteen. Ja ei muuta kuin hyviä juoksuja kaikille ja hyviä valmistautumisia ensi kesän koitoksiin.